Vielä tuut säkin mukaan kuvaa? En mä kiitti. Oot sä varma? Ois kiva saada sutkin mukaan Instaan. Ehkä myöhemmin. Oisit vaan mennyt. Sä oot hyvän näköinen. No kiitti. Hei! Mitä nyt? Vähän ruuhkaa. Se lähtee kohot vetää. Myöhästytään. Ei me myöhästytä. Tuolla on varmaan sattunut joku kolari. Ai ei myöhästytä vai? Joo, tää kyllä näyttää siltä, että ei liiku yhtään mihinkään. Sit meidän on varmaan turha lähteä. Niin on varmaan. Tiedätkö mitä siellä on tapahtunut? Tuosta meni pari ambulanssia ohi, et joku on varmaan mällännyt autonsa. Harmi, että teiltä menee tanssit ohi. Mut pääasia, että te ootte kunnossa. No mut hei, pahoittele mummille. Se on nyt varmaan paljon pettyneempi kuin me. Mä sanon. Koittakaa pärjää. No niin, moikka. Mun porukat on siellä. Mä istun täällä. Kaikki tää vaiva turhan takia. Niin no sä luulet, että sua harmittaa nyt. Oota, että me päästään kotiin ja Lasse saa kuulla, että se on maksanut vanhojen puvut ja kaiken muun sälä ihan turhaa. Ei, sori Anna, kun mä valitan. Tää on sulle varmaan paljon rankempaa kuin mulle. Mut mä oisin vaan toivonut, että mä oisin nähnyt Miran tänä iltana. Totta kai säkin saat olla surullinen. Jos kaikki mennään aina päin persettä. Hei, peli ei ehkä olekaan pelattu vielä. Tuolla edes autot lähtee liikkeelle. Me ehkä kehitään vielä. Mitenköhän muilla meni? Olisi ollut kiva nähdä, millaisia pukuja kaikilla oli. Ja kuinka moni tanssi väärin. Ja kuinka monella jätkällä oli valkoiset urheilusukat. Sun vanhat nyt meni, mut oisit saanut kuitenkin tanssia muuten vaan. Joo.